Siinä se on. Yksi vielä. 4 puttua. Hyvä. No niin. Oi. Ja auta. Neljä. Ja ylös. Se oli enemmänkin venytys. Minne sä oot ajamassa? Minne sä oot ajamassa? Mä ajan koko yön. Älkää unohtako pirsettä. Suosittelemme. Mentor Kym. Tästä ei kyllä saa mitään selvää. Ei saa mitään selvää näistä laitteista tälleen. Mutta... No ei, katsomaan itse paikan päällä. Nyt viikonloppuna 1. päivä, eli huomenna perjantai 1.8. 3.8. kun on sunnuntai, niin viralliset avajaiset palloja on jo ja viiriä tuolla. Niin tänään oli jo tarjolla smoothieita ja jäätelöitä. Kyllä, pääsee katsomaan ja tutustumaan veloituksetta. Tervetuloa, kato, Ruohonen. Se on Niko. Niko vaan. Mitä? Joo, mä tulin käymään täällä katsomassa noi avajaiset. Joo. Tuleeko se sunnuntai? Joo. Tervehdys. Me ollaan Kiiran kanssa pistetty YouTube pystyyn ja lähdetään tekemään dialogia kohti SM-kisoja Suomen Keho-rakennusliiton Hämeenlinnan kilpailuja tänä vuonna 2025. Ja molemmat kilpaillaan. Kiira kilpailee bikini-fitneksessä ja mä oon sitten kehorakennuksen alle 90 sarjaan. Kova hinku olisi mahtua. Ja tehdään vähän kontenttia videon muodossa, vähän treenejä ja yleistä hömpötystä. Tänään on 31.7. ja 5 viikkoa SM:n aikaa Hämeenlinnaan ja suunnitelmia on sitten täällä Turussa sitten kilpailla vielä omissa meidän järjestämissä Legends Cupin kisoissa ja sitten olisi Lahdessa Expossa on vielä Mentulan Jarin järjestämä kutsukilpailu, niin sinnekin kutsu tuli, niin se henkilökohtaisesti siis ja katsotaan, että lähdetään vielä välissä Kiiron kanssa sitten Ruotsiin kilpailemaan ja jos sitten vielä sen jälkeen jotain keksitään, niin katsotaan. Mutta tosiaan tehdään vähän matkasta sinne Hämeenlinnaan videoa ja katsotaan miten äijien ja muijien käy niin henkisesti kuin fyysisesti. Mutta joo, 5 viikkoa kisoihin aikaa ja vaihdettiin just tänne uuteen Mentor Kym Impivaaraan, mikä virallisesti aukeaa nyt sitten huomenna 1.8. ja on avajaisviikonloppu. Ja jos oot
paikallisia tai edes läheltä, niin tuu ihmeessä käymään. Tässä on semmoista oikeaa buugia ja meininkiä mitä Turkuun kaivattu. Vehkeet on viimoitteen päällä, laitteet ja tilat ja atmosfääri. Ja löytyy tämmönen ekstra tilakin täältä, missä voi harjoitella lajinomaisia tai venutella pakaroita. Jees. Me tehdään mitä keksitään ja tietty pääpointtina on toi meidän kisamatka syksyä kohti. Ja Let's Cupistakin, mitä järjestetään, niin tehdään siitäkin jotain väliaikatietoja ja kontenttia. Kyllä miehillä on helppoa.